miksi ja miten. Ja tähän miksi-kysymykseen meillä on vastaamassa Peter Forsskåhl ja miten Ilkka Pirttimaa. Ja pitänyttä puhetta Peter Lauteelle. Joo, vielä sen verran. Mä olen Urlinderuus, Mr. Personal EU, business-treffien PADE ja MODE, niin kuin olen joskus sanonut. Ja nämä ovat suuret striimailu-business-treffit. Tervetuloa kaikille. No niin, huomenta munkin puolesta. Mä oon tosiaan Peter Forsskåhl ja sen verran omasta taustastani, että mä oon vähän reilu 20 vuotta ollut valokuvaa ja still-kuvaa tehnyt ja sen ohella myöskin videoita ja viime vuosina myös enemmän ja enemmän liikkuvaa kuvaa ja mä pääasiassa kuvaan yritysten henkilöstöä, johtajia tämmöisiin niin sanottuihin kauhugallerioihin. Ja sitten mulla on pieni studio tuolla Helsingin Viikissä, jossa mä sitten teen enemmän harrastuspohjalta muotokuvausta, hääkuvausta, ylioppilaskuvaa ja tämän tyyppistä juttua. Ja aiheena olisi nyt sitten pikkusen valottaa että miksi kannattaa tehdä videoa. Ja mä käyn tosta, mä käyn koneella tuolla, mä käyn täällä. Tavoin vaikka tämmöisen kysymyksen onko video uusi valokuva? Heittäisin ilmaan ja jos mennään sen verran vuosissa ja vuosikymmenessä taaksepäin, niin valokuvallahan on aina ollut iso merkitys viestinnällisessä ja tietysti niin kuin myöskin sitten niin kuin markkinoinnissa sitä kautta. Historian saatossa on monta sellaista merkittävää valokuvaa, jotka on vaikuttanut moniin asioihin niin markkinoillisesti kuin sitten jos ajatellaan ihan kuvajournalistisestikin. Ja edelleenkin vaikuttaa still-kuvat paljon, mutta onko video ruvennut korvaamaan still-kuvaa? Ja mä oon sitä mieltä, että osittain on. Että jos me ajatellaan tekniikan kehittymistä, erilaiset julkaisut, jossa me pystytään näyttämään videoa, eli ajatellaan näillä kävilaitteilla, missä lehdet julkaistaan sähköisesti, niin sinne voidaan upottaa erilaista niin sanottua rich-contenttia, jota etenkin tuolta Pohjois-Amerikasta, missä usein tämmöiset asiat tällä hetkellä niin näyttäisi menevän vahvasti eteenpäin, niin pystytään tekemään hyvinkin mielenkiintoisia lehtiä. Ja mitä tämä tarkoittaa sitten taas, jos mä ajatellaan niin yritystasolla, niin se, että jos ajatellaan niitä videotyyppejä, että meillä on ihan nyt se perinteinen mainosfilmi, ja sille on uudenlaisia jakelukanavia, ajatellaan YouTubesta, niin äkkiä tulee tämmöinen, jos ajatellaan mainosvideota viraalivideona, niin hyvin äkkiä tulee niin kuin useita satoja tuhansia, jopa miljoonia katsojia hyvinkin nopeassa ajassa. Ja se antaa ne uudet mahdollisuudet siihen niin kuin aivan käsittämättömään niin kuin mahdollisuuteen näkyä. Ja sitten jos ajatellaan tämän tyyppisiä tilaisuuksia, että tämä mistä mä puhun, niin nämä on sitten tämmöisiä niin kuin videotuotantoja enemmän. Sitten jos puhutaan näistä, josta varmaan Ile sitten vielä tarkemmin puhuu näistä striimausasioista, niin myös tällä saadaan paljon näkyvyyttä ja turhan paljon ajatellaan, että se on niin kuin pois siitä. Mä tiedän, hirveän monissa firmoissa on semmoinen, että kun lähdetään striimaamaan tai ehdotetaan sellaista, niin ne ajattelee, että kukaan ei tule paikalle. Mutta ei se pidä paikkaansa, vaan se nimenomaan toimii niin, että kun katsoo sitä striimiä, kiinnostuu siitä tilaisuudesta ja haluaa tulla paikalle, koska kun on tuolla katsomassa koneen äärellä jossakin, niin vaikka niissä on nykyään tämä interaktiivinen mahdollisuus, että voidaan chattailla sieltä, niin silti se, että kun näkee, että siellä on, niin se ei ole ihan niin kuin täydellinen kokemus, jos ei tule paikalle. Ja nuo striimit on nimenomaan sellaisia, että ne houkuttelee ihmisiä. Ja sen lisäksi ne toimii myöskin hyvänä niin kuin muistina sitten muistiinpanona sitten kun on tilaisuus ohi, niin ne voi palata niihin asioihin ja ne muistaa sitten miten ne menee. Ja toivottavasti tuosta Ile-esityksen jälkeen keskustellaan aiheesta, niin toivottavasti teille tulee
tähän asiaan liittyviä kommentteja omien kokemusten kautta ja mahdollisesti kysymyksiä. Mutta semmoisen, toi Ile puhuu sitten, että miten, mutta mä yhden asian haluan ottaa tähän. Ja se on näissä videoissa on se, että tämä valaisuasia, joka tietysti niin valokuvataustalla on, niin se on hyvinkin olennainen asia. Ja se on semmoinen, mihin kannattaa kiinnittää huomiota. Et usein puhujat on niin sieltä puhujapaikalla, että nyt kun striimataan, niin on siellä pimeämmässä paikassa. Et jos teillä on mahdollisuus laittaa jotain